Oikein hyvää keskipäivää ja iltapäivän vaihetta sinne kuvaruvun katsojaosapuolen näkökulmasta ottaen. Nyt ruvetaan ruuan laittoon. Tänään tullut kyllä vähän budjettiruokkaa, kun on päässyt tuo tilanne nyt vähän tiukemmalle. Tai pikemminkin laiskasti nyt jaksanut käydä kaupassa, mutta eiköhän niistä jotain loihu. Katsotaan mitä sillä on. Ja ensiksi nakataan tästä jo uuni pielle. 225 astetta sinne valmis lämpenemään. Sitten kaivellaan tarveaineet esille. No niin, siinä on poprillia. Tämä on varmaan halvinta makkaraa, mitä kaupasta saapi. Sitten on kermoja siinä. Ja sitten olin pyytänyt tuota juustoraastetta, mutta minä höhlä on mennyt sanomaan raajuustoa. Niin se on emäntä tuona kaupasta nyt sitten tätä, eli tätä ei tarvita nyt, mutta eiköhän tämä johonkin käyttöön mene. Mutta ei se mitään, se ei ole olennaisin aines ottaa osaa kummassakaan ruuassa. Kaksi ruokkaa on siis taas tulossa, niin tuota ei mitään, hätä ei ole tämän näköinen. Sitten on perunasipulisekoitusta ja vuokaruokahan tässä on kyseessä jälleen kerran, meikäläisen bravuuria. Tämä on meikäläiselle etuuta keittiökalustoa. Aluksi hirveästi ollut, niin mummo antoi minulle tämmösen vuuvan, kun ylimääräinen oli kuin omille, niin muutin. Ja siihen on kyllä monta ruokkaa väännetty tuohon vuokka, että mummolle iso kiitos kyllä siitä. Sillä on monet ruuat väännetty kyllä tuota ehdottomasti. Ja nyt siihen tulee tosiaan makkaravuoka. Ja sitten tien toisen ruuan, en ole vielä tarkalleen tiedä, mutta näistä nyt aloitetaan. Ensin voisi aloittaa pilkkumalla tuon makkaran terävä veitsi täältä. Tosiaan tässä tulee nyt kaksi videota, mutta toinen männöö eri kanavalle. Paljastan sen kohta. Se ei ole tuo parempi puolisko nyt tässä paikalla, niin minä vähän yllätyksen, että tässä ruuha häneltä. Mutta se, miten oli lyhyt työpäivä tässä, mikä sen aikaisen kotiin. Hyvä, aloitellaan ruuan laitolla tästä. Se on yksi aika hankalaa justin, jos ei ole mitään telinettä tämä kuvailu hoitaa. Tässä on tosiaan yksi kuva, tässä jää aika paljon joitain vähettä yleensä pois, mutta kyllä se niin kuin onnistuu, että ei siinä mitään. Perunoita siellä, makkaroita on nyt vähän kuorittu ja nyt vielä pilikottaa ne tuonne joukkoon. Siellä on nyt ihan randomin muotoisia makkaroita vaan paloteltu sinne tuota. Tää tulee todella edullisesti, tuo poprilli on kyllä halvimmasta päästä makkaraa, mutta ei se rillatessa ole niin kummasta, mutta tämmöiseen vuokkaan oikein passeli. Perunasipulipussi ei varmasti ole kuin alta 2 euroa ja viime ruoasta jää yksi kerma yli ja nämä ainakin nuo maustamattomat kermat ei paljoa kyllä maksa. Siinä on vielä toinen makkara ainakin männöpi. No niin, eli makkaravuokkaa, sinne meni nyt 2 makkaraa. Ja nuo 2 makkaraa jääpi sitten toiseen ruokkaan. Sekin hyvin edullinen, eli tässä on todella edullisesti tätä ruokkaa tulossa. Tämä Idäjuntit-kanava, tämähän porukkakanava, niin tätä voisi verrata laivaan. Siihen tarvii miehistön ja tätä vedetään porukassa malliin saakka. Ja toinen ruokavideo mennään nyt sitten TK-produktionille, koska mitäpä sitä nyt on makkaan laivaa upottamaan, niin välillä sinnekin jotain. Laivoista puhe ole. TK-produktiokanavan vetonaalla. Mitä siellä on? Pennunpana upotan tuon laivan sisaraluksen, niin sillä on mitenkä monta tuhatta näyttökertaa nyt onkaan jo, niin sen kanavan TK-produktiokanavan katsotuin video. Ihme kyllä. Mutta mikäpäs siinä, Viikinklinja on saanut teidän mainoksen siihen. Ja ruvettaanko laittamaan kermaa joukkoon. Aloitellaan tällä juustokermalla, niin se vähän tuolta reunalta mennyt semmoiseksi kuohkeeksi. Lopuksi taas huuhtoo purkit ja saa sieltä loputkin kermat hyödyksi ja käyttöön. Sitten ihan tämä maustamaton tavan ruokakerma tänne lisäksi ja jep. En tiedä miten jatkossa rupeanko sinnekin tekemään ruokavideoita. Käykkäähän junttien katsojat. Siellä nyt on yksin väännettyä onnettomia jo nuorempanakin videoita. TK-produktionilta löytyy meikäläisen tekemiä jotakin videoita.
joo. Senpä ruoan saisi nyt uuniin ja nyt minä varmaan rupeen vässäämään sitten sitä toista ja se julkaista, niin sen voi käydä siltä TK-produktionilta kaatumassa. Joo. Joo, sepä on siellä uunissa ja tehänpä sille, että laitetaan tämäkin valmis lopputulos tuonne TK:n puolelle, niin käykkäpä Junttien katsojat, jos kiinnostaa, niin kahtomassa sieltä, mikä on se toinen helppo ruoka. Ja mitäpä tuosta sitten tuli mauttaan makustella. Yes. Junttien katsojille oikein mukavaa tiistaipäivän jatkoa.